valitut vaalit. Tässä kerron, että se on minusta tärkeää tämän uuden perustuslain kannalta, että se perustuslaki, joka muutettiin vuonna 1989, oli vuodelta 1949 ja nimeksi jäi tämä, että se on laki vuodelta 1949 ja se oli alkuperäinen. Mutta se muutettiin oikeastaan kokonaan tietysti ja ei voi niin sanoa, että tämä perustuslaki olisi ollut sama kuin sotien jälkeen voimassa ollut perustuslaki. Sitten tämä maan tapa. Ihan siihen 2010 asti, eli siihen asti, että Fidesz sai 2/3 äänestä, siis parlamentin äänestä, niin oli tämmöinen maan tapa, että tätä perustuslakia vaan muutettiin. Ei oikeastaan niin kuin tullut puheeksikaan. Jotkut oikeustieteilijät siitä puhuivat, että olisiko syytä uusi perustuslaki tehdä, mutta arvioitiin, että ei sillä oikeastaan ole tarvetta. Muutoksia oli 34 kertaa, se tietenkin on iso määrä, mutta esimerkiksi tässä Fideszin ensimmäisenä hallituskautena vuosina 1998-2002, niin ei heidän ohjelmassaan ollut mitään aikomusta muuttaa tätä vanhaa perustuslakia. Ja hallitus, joka voitti 2 kertaa tämä vahinko niin sanotusti, niin heillä olikin tämmöinen lausunto, niin tuossa kirjoitin, että tasavalta ei vahvistu siitä, että laaditaan uusi perustuslaki, vaan siitä, että poliitikot kunnioittavat nykyistä perustuslakia. Sitten kävi tämän jälkeen vielä poliittisen näkökannan, tässä vähän sitä kuitenkin sivutaan. Eli vaaliohjelmassa 2010 kyllä oli selvä tämmöinen viesti, että jos yhtäläiset äänestävät Fideszia, niin tulee muutoksia. Ei kyllä mitään niin konkreettista, mutta että äänestetään meitä, että muutoksia kyllä on sitten luvassa. Ja tässä kun kirjoitan, että äänien 2/3, niin se on tosiaan niin sitten parlamentissa, että ei vaaleissa tosiaankaan 2/3 saanti. Tämän jälkeen kuitenkin niin kuin tämä mahdollisuus auki, että he voisivat myös perustuslakia muuttaa. Että sinänsä tietenkin se on ymmärrettävää, että meillä on nyt vaaliohjelmassa mitä siihen viitata, kun ei voi nyt olla niin kuin varma siitä, että kuinka hyvin vaalit menee. Sitten oppositio on ihan 2010 sen lisäksi, että hallitus voi 2/3 muuttaa perustuslakia, niin pitäisikö siihen yrittää keksiä joku sääntö siitä, että miten varmistaa sen, että myös oppositio niin saisi mielipiteensä läpi. No sitten tosiaan niin esimerkkejä. Ei ole niin kovin pitkäitä lähteä niin yksityiskohtaisesti, mutta minusta on tärkeää tämä EU-pykälä kohta. Vanhassa perustuslaissa oli 2a-pykälää, nykyään ei-pykälä, muistisääntö Eurooppaan. Niin, tätä itse asiassa tätä pykälää on laajennettu siten, että periaatteessa Unkari sitoutuu niin kuin enemmän EU:hun ja enemmän siihen, että se ottaa huomioon EU-lainsäädännön ja perusoikeuksien kunnioittamisen. Ja tämä on aika mielenkiintoinen asia, että Fidesz kyllä niin halusi varmistaa tämän ja antaa tämmöisen viestin, että kyllä me muistetaan teitä EU. Mutta sitten esimerkiksi tämä 8. pykälä, niin, eli perusoikeuksien kunnioituksesta sitten niin kuin konkreettisesti maan perusoikeuksista, niin 9 niin siitä oli jätetty pois tietty osa, eli sitä oli lyhennetty. Se ei ole niin tarkka tämän muutoksen jälkeen. Siinä ei sanota, että mistä syystä jonkun perusoikeuden voi tavallaan niin sivuttaa. Tai siis lainsäädännöllisesti sehän menee niin, että perusoikeuden
ne ovat tavallaan vähän eriarvoisia. Ja jos on joku korkeampi arvoinen perusoikeus, niin sitten voidaan katsoa, että toinen perusoikeus voi jäädä niin kuin taustalle. Mutta tämä ei ole enää niin selvästi uudessa perustuslaissa. Sitä mä en ole Unkarissa laittanutkaan, että muuten nykyinen perustuslain nimitys, eli Olo-Törvey on itse asiassa täyskäännös Suomen perustuslaissa. Se on peruslaki. Että nimenmuutoksessakin oli vähän uutisoitu ja oltiin hämmentyneitä ja niin edelleen. Että tämmöisiä esimerkkejä netistä englanniksi löytyy, jos ei unkaria puhu, niin on hyviä käännöksiä sekä vanhasta että uudesta. Mutta toisaalta osittain myös siitä, että Suomen lehdistö ei ole onnistunut antamaan tasapuolista ja tasapainoisista kuvaa Unkarin nykyhallinnon lainsäädäntötyöstä, vaan useimmissa tapauksissa on yksinkertaisesti välitetty Unkarin opposition ajattelutapoja. Siis uudesta perustuslaista, koska Eino Nyssynen on maininnut, joten on kyseenalaistella miksi se käy. Siis vuoden 1990 järjestelmä on tämä poliittinen mainonta, jos päätöstä ei mainitse. Poliittinen mainonta on kielletty kaupallisista TV- ja radiokanavilla. Se pitää paikkansa. Poliittinen televisio- ja radiomainonta rajataan julkisen palvelun televisio- ja radiokanavilla. Mutta miksi? Koska näillä kanavilla kampanjointi tulee kuitenkin olemaan kampanja-aikana ilmaista. Tavoitteena on kuitenkin tasapainoittaa politiikan pelikenttää ja pienentää kampanjointifuuria. Kirkkojen tunnustaminen on ihan eri asia, eikä sillä ole mitään tekemistä uskonnonvapauden kanssa. Perustuslaki korostaa, että parlamentti voi tunnustaa uskonnollisen yhdistyksen kirkoksi, jolloin valtio tekee sen kanssa yhteistyötä julkisten päämäärien hyväksi ja antaa sille esimerkiksi verohelpotuksia. Tällä hetkellä tunnustettujen kirkkojen määrä on 32. Vanhan lain aikana kirkkokuntia oli yli 300 ja hyvin monia niistä kutsuttiin bisniskirkkokunnaksi, koska ne toimivat enimmäkseen vain verohelpotusten väärinkäytön vuoksi. Uusi laki tehtiin nimenomaan väärinkäytösten ehkäisemiseksi. Ja on vielä hyvin paljon tämän tyyppisiä esimerkkejä. Ja minulla on semmoinen käsitys, että nämä perustelut eivät mene läpi lehdistössä yleensä, kansainvälisessä lehdistössä nimenomaan, ja valitettavasti Suomen lehdistö ei ole mitään poikkeusta siitä. Siis en tiedä paljonko aikaa minulla on vielä jäljellä. Minuutti. No, sitten ei muuta ei esimerkkiä. Joo. Siis mikä on uutisten takana? Toki on totta, että Unkarin uutisten takana on joskus myös Unkarin hallituksen tekemiä virheitä. Unkarin parlamentti hyväksyi vuonna 2011-2012 yhteensä 440 lakia. Minkä takia? Niin paljon, koska kriisi vaati hyvin nopeita toimia. Unkarin kriisi oli todella hyvin syvä vuonna 2010, kun nykyhallinto otti valtaan. Ja perustuslakikin tehtiin aika nopeasti. Ja kiireen vuoksi lakiin pujahti tietenkin myös virheitä, joista osan huomasi Unkarin perustuslaki tuomioistuin, koska Unkarissa se toimii aika hyvin niin kuin hallituksen kontrolloiva mekanismina. Osa taas jäi Euroopan komission tai Euroopan neuvoston Venetsian komission seuraan. Monen lain osalta tarkastelua pyysi nimenomaan Unkarin hallitus itse, niin kuin Annakin mainitsi. Lähes kaikissa
perustelluissa tapauksissa hallitus perääntyi ja muutti lakitekstiä. Euroopan tuomioistuimeen asti päätyi vain 2 tapausta. Näin tulee käymään myös tällä hetkellä mielenkiinnon kohteina olevissa kysymyksissä, kuten hallitus on useampaan kertaan luvannut. Yksilöimättömien väitteiden ja yleisluonteisten toteamusten esittäminen ei tässä auta. Euroopan komissio ja Venetsian komissio eivät ole vielä saaneet valmiiksi 4. perustuslain muutosta koskevaa oikeudellista tarkastelua, joita odotetaan touko- tai kesäkuussa. Siis se on yksi syy Unkarin koskevien uutisten takia, mutta mitä on minun mielestäni eniten Unkarin uutisten takana? Kuten totesin, siellä on liiankin usein väärinkäsityksiä ja tiedon puutetta. Minusta se on tärkeysjärjestyksestä selvästi ensimmäinen syy siihen, että Unkari on joutunut otsikoille. Mitä vielä on uutisten takana? Uutisten takana on myös aika usein hallituksen ja eduskunnan selviä arvovalintoja. Kyseessä on nimenomaan konservatiivinen hallitus, ja lehdistön enemmistö kaikkialla maailmassa taipuu hieman vasemmisto-liberaaliseksi. Se oli täysin selvä esimerkiksi tapauksessa, kun käsiteltiin Unkarin uuden perustuslain käsitteestä perheestä. Miten perhekäsitys, sanottiin, että se on määritelty liian suppeasti, mutta ei ole aikaa mennä siihen. Viimeisenä juttuna mainitsin, että Unkarin uutisten takana on myös Unkarin opposition toiminta, koska se arvostelee ulkomailla Unkarin hallituksen toimia usein sen takia, että sillä ei tunnu olevan muita keinoja, kun hallituksella on parlamentissa määräenemmistö. Uutiset valitettavasti heijastavat liiankin usein ainoastaan Unkarin opposition näkökulmaa, ja minun mielestäni laatujournalismi on vaarassa, jos sen ykkössääntöä ei noudateta. Audiatur et altera pars, eli kuultakoon myös toista puolta. Kiitoksia. PEN on perustettu vuonna 1928 ja Unkarin PENin perustamisvuotta en nyt muista, mutta sillä on myös komea historia niin kuin useimmilla eurooppalaisilla PEN-järjestöillä. Ja se mitä nyt haluan sanoa on siis, haluan puhua ikään kuin sen tiedon perusteella, mitä minulla on taiteilijoiden, kulttuurin tekijöiden ja myös osittain toimittajien tilanteesta tänä päivänä Unkarissa. On aivan varma, että täällä on asiantuntijoita, jotka ovat Unkarin suhteen paljon paremmin analysoituja kuin minä. Kommentoikaa ja korjatkaa. Minun tietoni perustuvat siihen, mitä meidän kansainvälinen katsojärjestö PEN International on tehnyt selvityksiä Unkarin tilanteesta ja monista muista lähteistä. Meillä on siis kadassa maassa toimiva verkosto, joka kerää tietoja, johon meidän toimintamme perustuu. Ja tämän informaation perusteella se, että mikä kirjailijan, toimittajan ja taiteilijan asema Unkarissa tällä päivällä luolehtii, on aivan selvää, että ei voida puhua sensuurista siinä mielessä, kun suuressa osassa maailmaa siitä puhutaan. Kirjailijoita ei vainota, kuten heitä vainotaan Iranissa tai Kiinassa. Se on liioittelua. Ja tämän tyyppisiäkin puheenvuoroja näissä kiivaissa tunnelmissa välillä kuulee, kun niin kuin on täälläkin käynyt selväksi, niin ennen kaikkea kyseessä on maa, joka on voimakkaasti kahtia jakautunut poliittisesti ja silloin käydään helposti ylilyöntien puolelle. Sen tyyppistä sensuurista siis ei ole kysymys. Mutta se, mistä on kysymys, on ehkä taiteen tekemisen autonomian voimakaskin rajoittaminen. Että aivan niin kuin on tieteenteossa pidetään itsestään selvänä, että kun tiedettä rahoitetaan, niin se tapahtuu vertaisarvioinnin perusteella. Saman alan tutkijat ja ehkä lähialueen tutkijat arvioivat, kuka on pätevä professoriksi ja kenen tutkimusta rahoitetaan. No näin se on taiteessakin, tai sen pitäisi olla. Kuka saa kirjallisuuden apurahat, sen päättävät yleensä toiset kirjailijat, kokeneet, jos mahdollista. Ja Unkarissa on tämän suhteen sen verran, mitä me tiedämme, tapahtunut suuria muutoksia niin, että taiteen rahoitusta on ohjattu poliittisin perustein.
Taidehallinto on uudistettu hyvin jyrkillä toimenpiteillä. On vaihdettu teatterinjohtajia, museoiden hallintoa uudistettu. On ikään kuin, ei ole suoraan kielletty ketään mitään sanomasta, mutta on vaikeutettu joitakin mielipiteitä edustavien ihmisten taloudellisia edellytyksiä toimia taiteilijoina, eikä seurana monet ovat muuttaneet maasta. Tämä on ehkä se mun yleiskuvani. Ja siis olkaa hyvä ja haastakaa tämä sitten jälkeenpäin. Ja yksi esimerkki tällaisesta on, varmasti kaikki tiedätte, Nobel-palkinnon saaneen kirjailija Imre Kertész. Ja anteeksi, jos lausun väärin tämän nimen, niin kaikki Unkarin nimettää. Mutta hän siis syyskuussa, nyt viime syyskuussa samalla hän ilmoitti lopettamansa kirjoittamisen jäämällä eläkkeelle. Siihen uskoi, että kirjailijat harvoin lopettaa kirjoittamista, vaikka he jossakin vaiheessa niin sanovat. Mutta hän myös ilmoitti, että hän siirtää henkilökohtaisen arkistonsa Unkarista Saksaan, koska hän ei enää viihdy Unkarissa. Hänellä oli henkilökohtainen tuntemus, että häntä pidetään epäunkarilaisena. Se liittyy hänen juutalaistaustaansa ja ehkä johonkin yksittäisiin tapahtumiin. Esimerkiksi siihen, että hänen kirjansa ja kyseessä on Nobelin palkinnon saanut kirjailija oli poistettu koulun opetussuunnitelmista, kirjallisuuden opetuksesta. Tämä oli siis näin hän ilmoitti asian ja samaan aikaan oli tuotu opetussuunnitelmiin selkeästi, kaivettu ilmeisesti historian hämäristä, selkeästi menneiden vuosikymmenten hyvin antisemitistisiä kirjailijoita. Se on muutettu voimakkaasti sitä kirjallisuutta, mitä koululaisille opetetaan. Ja hän koki sen hyvin loukkaavana ja jätti ikään kuin jonkinlaiset henkiset jäähyväiset maalle. Tosin mielipiteet voi kirjailla muuttua, mutta tämä oli hänen niin selkeä viestinsä marraskuussa. Ja samanlaisia viestejä on tullut teatterimaailmasta. Budapestissa on sen niminen teatteri kuin Uusi teatteri, en tiedä miten se on unkariksi, jonka johtaja on äskettäin vaihdettu. Hän ei tullut Fidesz-läistä johtajaa, vaan tuli Jobbik sympatioimainen johtaja, joka aivan avoimesti antisemitistisiä kantoja esittää ja sillä pohjalta myös valittiin, minkälaisia näytelmiä teatterissa esittää. Taiteen rahoitusta merkittävä osa taiteen rahoituksesta vastaavaan organisaation johtoon on myös poliittisin perustein nimetty mies, ja nyt menee taas varmaan lausumiset väärin, György Fekete, joka myös on esittänyt voimakkaan kansallismielisiä arvosteluja. Ja se on hänellä jokaisella oikeus olla kansallismielinen, mutta se, että sen annetaan vaikuttaa siihen, ketkä saa tehdä taidetta, on sitten jo taiteenvapauden kysymys. Ja tämän näkee ongelmallisena. Sitten on vielä ihan niin kuin oma tapauksensa, ja tämä on ehkä kaikkein surullisinta tässä, on se, että Unkarissa on tosiaankin PEN-järjestö. Ja niin kuin on kaikissa Euroopan maissa. Ja juuri tällaisessa vaikeassa tilanteessa, jota Unkarissa nyt on, että on voimakkaita poliittisia ristiriitoja, kansalaisjärjestöjen pitäisi pysyä etäällä poliittisista kysymyksistä ja keskittyä taiteenvapauden, sananvapauden puolustamiseen. Ja näinhän Unkarin PEN valitettavasti ei ole tehnyt, vaan sen puheenjohtajana on ollut tunnustettu runoilija, jota on käännetty suomeksi, ja pidän hänen runoistaan Géza Zöks. En tiedä kuinka lausun nimen. Mutta hän on paitsi runoilija, hän on myös Fideszin poliittinen valtiosihteeri. Eli selkeästi hallituksen politiikkaan sitoutunut ihminen. Ja tämä ei näytä hyvältä, eikä sen tuloksetkaan ole olleet hyviä. Unkarin PEN, niin surullista kuin se onkin, ei ole siis toiminut kansalaisjärjestönä kriittisenä äänenä keskustelussa, joka puolustaisi kirjailijoita ja taiteilijoita ja toimittajia, vaan se on puolustanut Unkarin tällä hetken vallassa olevan hallituksen politiikkaa. Se ei ole sanonut minun huomioiden mukaan kansainvälisen PENin kongresseissa ja toiminnassa mitään medialaista. Ja medialaki on juridinen analyysi, ja tästä vähän kuultiin, niin se on monimutkainen ja se ei ole yksiselitteisesti huono asia, mutta se on sananvapauden kannalta monia kyseenalaisia juridisia kohtia. Mutta sitä ei ole Unkarin PEN nostanut keskusteluun, vaan se on nostanut keskusteluun niitä teemoja, joita hallitus varmasti haluaa sen nostaa, kuten
unkarilaisten vähemmistöjen aseman Romaniassa ja Slovakiassa. Hyvä. Se on tärkeää. Vähemmistöjen asema naapurimaissa sitä on tärkeää pitää esillä, mutta tässäkin tapauksessa kyse on ehkä enemmänkin se, mistä vaietaan, kuin se, mistä puhutaan. Ja Vesa Söks on myös valitettavasti omien sanojensa mukaan tietämättään tehnyt muun muassa sellaisen kansainvälisessä penissä varsin kielteistä huomiota herättävän, ehkä lähenee sanoa provokaatio, mieli käyttää. Niin kuin että Unkarin historian tuntijat täällä tietävät, niin toisen maailmansodan loppuvaiheessa vaikutti Nuoli-Risti-niminen natsijärjestö, joka kaappasi vallan sitten siinä aivan ennen sodan loppua. Ja heidän riveissään toimi myös, tai tavalla tai toisella heitä sympatisoi kirjailija Josep Nyiro, joka sitten pakeni Espanjaan sodan jälkeen ja kuoli siellä 1953. No nyt sitten sosialismin romahtamisen jälkeen kävi niin, että haluttiin haudata Nyiro takaisin omaan syntyinmaahansa, eli sinne Romanian unkarilaisalueelle. Eli käytännössä voimakkaasti, jos en nyt haluaisi käyttää sanaa natsi, mutta aika lähelle pitäisi tulla ainakin voimakkaasti fasistisympatioita omaava voimakkaasti antisemitistinen kirjailija. Ja Vesa Söks monien muiden pohessa osallistui tähän operaatioon, että meidän on nyt näyttävin menoin saatava tämä unkarilainen kirjailija kotimaahansa Romanian unkarilaisalueelle haudattua. No, tämä aiheutti ymmärrettävistäkin syistä Romaniassa varsin kielteistä julkisuutta, että tällaista tehdään. Ja jälkeenpäin Vesa Söks on käsittääkseni kiistänyt tietäneensä, että kyseessä oli fasistinen ja voimakkaasti antisemitistinen toimija, mutta ottaen huomioon kaiken sen kontekstin, mitä Unkarissa nyt tapahtuu, niin minun on vaikea, tai en ainakaan niin helposti usko tätä selitystä. Että tässä on niin kuin muutamia ehkä niin kuin selkeitä signaaleja, mitä Unkarista koko ajan kuulee. Siellä on muitakin näitä sananvapauskysymyksiä konkreettisia, jos tulee mieleen. Ilmeisesti, jos olen oikein käsittänyt, opposition ääni on ollut radioasema Klub Radio. Sillä on ollut, näin olen sallinut itselleni kerrottavan, vaikeuksia saada lupaansa toimimaan. Ja sekin näyttää pahalta. Voi olla, että siinä on ihan oikeat juridiset perusteet, mutta se näyttää pahalta, jos opposition radion vaimentamiseen käytetään ikään kuin sellaista juridista kikkailua, että teillä ei ole nyt juuri näihin taajuuksiin oikeuksia tai muita ikään kuin juridisia mahdollisuuksia. Tämä taas niin näyttää pahalta, mutta tietysti on hyvä, niin kuin täällä sanottiin, audiatur et altera pars. Minäkin niin kuin latinaa lukeneena klassillisen lyseon kasvattina ja juristina se on minulle niin kuin ehdoton ohjenuora. Vielä tuosta muutama sana medialaista. Siinä on tietysti aivan selvää, että kaikissa maissa on medialait, joissa lehdistön sananvapautta säädellään. Mutta se, mikä medialaissa on ehkä se eniten huolta kansainvälisen penin piirissä herättänyt seikka on se väljyys. On paljon väliä muotoiluja, millä keinoilla voidaan puuttua lehdistön toimintaan. Väljät vapaasti ja löysästi tulkittavat lait on aina huono asia. Silloin valta siirtyy itse asiassa lainsäätäjältä lain käyttäjille. Ja varsinkin medialan tapauksessa, jossa lain käyttäjänä on poliittisesti nimettyjä henkilöitä, jotka vielä tässä tapauksessa, niin kuin tiedetään, ovat juuri nyt yhden puolueen nimeä, ja kaikki heidän tämän puolueen mielestä jäseniä tai kannattajia on tämän medianeuvoston johdossa. Ja heillä on paljon tulkintavaltaa medialaissa soveltaa sitä lakia, jolla säädellään median toimintaa, niin tämä vaikuttaa erittäin epäilyttävältä. Ja taaskin se ei ole sensuuria, mutta se on erittäin kielteinen signaali, mitä todella tapahtuu, vaikka lainkirjainta noudatetaan. Niin, ehkä se, mikä tässä on sitten lopputuloksena tullut, kun on kuullut eri tahojen kommentteja, on myös se, että siinä mielessä on ikään kuin se pahin sensuurin muoto on aina itsesensuuri, ja se on ehkä ikään kuin vaimentanut monet toimijat mun nähdäkseni Unkarissa. Se pelätään niin paljon toimeentulon menettämistä, että vaietaan
yhteiskunnallisesta kiistanalaisesta kysymyksestä. Ja tämä on se ikään kuin se ikävin seuraus. Tai niin kuin täällä viitattiin, että satoja tuhansia unkarilaisia lahjakkaita nuoria muuttaa pois. Varmasti siinä on taloudellisia syitä, kun kerrassa on rikas Saksa, mutta ilmapiiri, ja vaikka pelot olisivat aiheettomiakin, niin pelot ovat silti todellisia. Jos taiteilija pelkää, että mitä hänen taiteen teonsa sisällöstä seuraa, niin se vaikuttaa. Ja jos ne pelot ovat aiheettomia, niin silloin ainakin Unkarin nykyhallituksen tulisi tehdä nykyistä paljon enemmän hälventääkseen niitä peloja. Näin lyhyesti. Kiitos. Tarkastelen Suomen merkittävimmässä päivälehdessä viime vuoden syyskuusta, eli Suomeen saapumisestani alkaen ilmestyneitä laajempia katsauksia Unkarin kulttuuriin. Kohteenani on siis yksi tietty sanomalehti ja sen kirjoitukset, koska nähdäkseni on tarkoituksenmukaisempaa keskittyä yhden konkreettisen kulttuuripalstan analysointiin, kuin esittää vain yleisiä kommentteja suomalaisen median uutisoinnista. Kuluneen 8 kuukauden aikana Helsingin Sanomien kulttuurisivuilla yhteensä 5 Unkarin liittyvä kulttuuritapahtumaa on saanut laajempaa huomiota. Syksyllä 2012 säveltäjä György Kurtagille myönnettiin Sibelius-palkinto ja Unkari oli Helsingin kirjamessujen teemamaa. Joulukuussa puolestaan pianisti András Schiff esiintyi Helsingissä. Keväällä 2013 olemme saaneet lukea budapestiläisestä teatterifestivaalista sekä Béla Bartókin oopperan esityksestä Suomen kansallisoopperassa. Edellä mainittujen lisäksi vielä yhtä Unkarin liittyvää teemaa on tarkasteltu laajemmassa artikkelissa, nimittäin Unkarin ja Suomen kielisukulaisuutta. Luin suurella ilolla ensimmäistä mainittua tapahtumaa koskevat kirjoitukset. Palkitsemispäivänä ilmestyneen lyhyen uutisen, jonka ohessa oli kuva hymyilevästä György Kurtagista ja hänen vaimostaan, sekä seuraavana päivänä ilmestyneen haastattelun, joka kertoi pelkistyksen mestarin urasta ja tuotannosta mun mielestäni yksityiskohtaisesti ja asiantuntevasti. Pari viikkoa myöhemmin saimme uuden huomionosoituksen, kun Unkari oli Helsingin kirjamessujen teemamaalla. Tapahtuma varten ilmestyi yli 10 Unkarin liittyvää kirjaa ja messujen aikana 30 unkarilaista vierasta esiintyi yhteensä 50 tapahtumassa. Tapahtumat järjestettiin yhteensä 12 suomalaisen ja 6 unkarilaisen yhteistyökumppanin kanssa, muun muassa Suomi-Unkari seurakin on mukana tässä. Tavoitteena oli antaa monipuolinen kuva siitä, miten 2 maantieteellisesti kaukaista maata ovat kuitenkin lähellä kulttuurisesti. Kirjamessujen aikana Helsingin Sanomien kulttuuriosaston kirjoitukset herättivät minussa ristiriitaisia tunteita. Messujen aikana ensimmäinen näkyvä uutisen oli haastattelu, jonka pelkä otsikokin kertoi jo paljon. Otsikko nimittäin kuuluu näin: sananvapaustilanne huolestuttaa yhtä Unkarin tunnetuimmista kirjailijoista Vilmos Čaplania. Kulttuuripalstalla ilmestynyt kirjoitus käsitteli lähes yksinomaan Unkarin poliittista tilannetta ja erittäin kriittiseen sävyyn. Unkarilainen kirjallisuus tuli puheeksi yhdessä ainoassa lauseessa. Sananvapauden rajoittamisesta kertovaan uutiseen haluaisin lisätä vielä sen verran nyt tässä yhteydessä, että kirjailija Vilmos Čaplar matkusti Suomeen Unkarin valtion kustantamilla lentolipuilla ja Unkarin kulttuurikeskus huolehti hänen esiintymisistään kirjamessuilla. Siitäkin huolimatta, että kulttuuripolitiikan kysymyksiin herkästi reagoiva kirjailija oli jo aiemmin ryhtynyt unkarilaisten lehtien sivuilla avoimen väittelyyn hänen kirjamessumatkansa kustantaneen ministeriön valtiosihteerin kanssa. Näitä olosuhteita haluan painottaa pelkästään siksi, että kyseisten konkreettisten faktojen avulla voidaan mun mielestäni kyseenalaistaa usein toistuvat puheet sananvapautta rajoittavasta diktatuurista. Uutisointi kirjamessujen teemamaa-ohjelmasta siis tapahtui tällaisissa merkeissä, enkä pitänyt sitäkään kovin hyvänä, että György Spirón vuoden 1956 vallankumouksen tapahtumia käsittelevän romaanin esittely
samassa lehtinumerossa sai paljon vähemmän huomiota, vaikka Spiro on yksi Unkarin tunnetuimpia nykykirjailijoita. Spirolle koitunut vähäinen huomio on kuitenkin enemmän kuin mitä suurin osa unkarilaisista esiintyjistä ja kirjoista sai osakseen. Edellä mainittujen lisäksi ainoastaan Sándor Zsigmond papista ja hänen kirjastaan ilmestyi messujen aikana kirja-arvostelu. Peter Esterházin messujen aikaan tehty haastattelukin sai vastatilaa vasta 3 viikkoa kirjamessujen päättymisen jälkeen. Pidän valitettavana, että ylipolitisoituneen aloituksen jälkeen kirjamessujen teemamaan runsas ohjelmatarjonta ei ylittänyt uutiskynnystä. Se on mun mielestäni valitettava myös Helsingin Sanomien lukijoiden kannalta. Odotin ilolla Musiikkitalon joulukuussa järjestämää Bartók-festivaalia, jonka tähtenä oli vieraileva unkarilainen taiteilija. Kuitenkin jo ennen konsertteja Helsingin Sanomissa ilmestynyt sivun mittainen haastattelu himmensi iloani melkoisesti. Jo pelkästä otsikosta näkyi taas selvästi, ettei haastattelu kerro taiteesta, vaan politiikasta, kaiken lisäksi harvinaisen puolueellisesti. Kirjoitus on otsikoitu näin. Tähtipianisti András Schiff vertaa Unkaria natsi-Saksaan. Hänellä ei ole asiaa synnyinmaahansa. Maanpaossa jo toista kertaa. En pidä tarpeellisena alkaa väittelemään pianistin kanssa politiikasta. Enkä usko, että historioitsijana minun kannattaa ruveta luettelemaan natsi-Saksan ja nyky-Unkarin eroja. Mutta tällaisessa mediaseminaarissa haluan kuitenkin painottaa yhtä laatujournalismin tärkeimmistä periaatteista. Jos lehti julkaisi kiistanalaisen äärilaitaa edustavan mielipiteen, tulisi toimitukseen huolehtia siitä, että haastattelussa esitetty kanta osataan sijoittaa oikeanlaiseen kontekstiin. Kun kyseessä ovat András Schiffin vuodesta 2011 asti toistuvasti esittämät Unkarin vastaiset mielipiteet, toimituksen pitäisi ottaa huomioon myös niiden arvostettujen unkarilaisten taiteilijoiden ja tiedemiesten kommentit, jotka ovat kiistäneet Schiffin näkemykset. Nostan tässä esille vain Zoltán Kocsisin, toisen maailmankuulun tähtipianistin ja kapellimestarin, joka ehdotti kollegaalleen Schiffille yhteisen konsertin pitämistä Budapestissa. Vastauksessaan Schiff torjui Kocsisin pyynnön kovin sanoin, nimittäin häntä muun muassa pääministeri Viktor Orbánin koiraksi, koska hän, siis Kocsis, ei pidä nyky-Unkaria diktatuurilla. Kocsis pyrki maltillisesti selittelemään omaa näkökantojaan ja puolustamaan maataan epäoikeudenmukaisesti kokemaansa kritiikkiä vastaan. Minun mielestäni valpaan toimittajan olisi tässä yhteydessä pitänyt ainakin viitata näihin Schiffin äärimmäisten mielipiteiden aiheuttamiin väittelyihin, joita on julkaistu myös englannin ja saksankielisessä lehdistössä, toki vain osittain. Sen sijaan Helsingin Sanomat antoi tilaa ainoastaan vuosikymmeniä ulkomailla eläneen pianistin puolueelliselle mielipiteelle. Suurin osa paikalla olijoista saattaa tietää, että Suna Vuoren kirjoittama raportti Budapestin Showcase-teatterifestivaalilta jäi mielestäni kaikkein kauimmas laadukkaasta journalismista. Toimittajan tietämättömyys kävi niin räikeästi ilmi hänen tekemisten asiavirheistä. Yksipuoliset poliittiset yleistykset olivat niin kylmääviä, etten voinut jättää tätä 3 artikkelin sarjaa kommentoimatta. Olisin halunnut pyytää ainakin kaikkein karkeimpien erehdysten oikaisemista ja samalla kritisoida suomalaista mediaa sen tavasta käsitellä Unkarin tapahtumia. Helsingin Sanomat julkaisti vastimiestäni mielipitesivuillaan ainoastaan 2/5, mutta älkää pelästykö, en aio lukea alkuperäistä pidempää tekstiä teille. Rajallisen ajan vuoksi olemme tuoneet kirjoituksesta kopioita jaettavasti, ja te voitte löytää sieltä pöydältä salin takana.
Samoin voimme säästää aikaa myös Herttua Siniparran linnan oopperan Helsingin esitystä koskevien 2 laajan arvostelun osalta. Nimittäin kumpikaan kriitikoista ei maininnut sanallakaan, että tämä hienosti ohjattu taideteos on unkarilaisen säveltäjän unkarinkielinen kuokka. Lopuksi haluaisin vielä lausua muutaman sanan siitä kirjoituksesta, joka ei liity suoranaisesti mihinkään konkreettiseen tapahtumaan. Kuten artikkelin nimeästikin voidaan päätellä, se pyrkii osoittamaan suomalaisille lukijoille, että, ja tässä tulee sitaatti, Suomi ei enää kelpaa unkarilaisille sukulaiskieleksi. Asian selostus alkoi artikkelissa näin. Oikeistopuolueet kirjoittavat Unkarille uutta, loistokkaampaa historiaa, johon takapajuinen sukulaiskansa ei sovi. Sitaatti loppuu tähän. On toki totta, että Unkarista löytyy ihmisiä, jotka eivät ole suomalaisesta kielisukulaisuudesta kovin innoissaan. Pidän kuitenkin kovasti liioittelevana ja harhaanjohtavana, että lähes kaikki unkarilaiset olisivat muka katsottaneet terveen järkensä. Vieläpä hourailevien oikeistolaispolitiikkojen ja äärioikeistoa lähentyvän hallituspuolueen johdattamina. Jos toimittajalle olisi tullut mieleen etsiä jotain ajankohtaisia tapahtumia artikkelinsa tueksi, olisi hänen helposti löytänyt sellaista. Juuri tänä keväänä Unkarin parlamentissa nimittäin käsiteltiin aloite suomalais-ugrilaisten sukukansojen päivän virallisesta viettämisestä. Aloite oli hallitus- ja oppositiopuolueiden yhteinen ehdotus, ja se hyväksyttiin parlamentissa murskaavalla äänienemmistöllä 314 puolesta ja 6 vastaan. Aloitteen puolesta äänestäneiden kansanedustajien osuus oli suurin juuri hallituspuolueen eli Fidesin eduskuntaryhmässä 93%. Tämän tosiasian pitäisi riittää kyseenalaistamaan toimittajan esittämät vihjailut. Edellä mainituista esimerkkeistä voidaan tehdä mun mielestäni seuraavanlainen johtopäätös. Helsingin Sanomien kulttuurisivuilla syyskuusta alkaen ilmestyneistä Unkaria koskevista artikkeleista ainakin puolet, tai voi laskea silläkin tavalla, että yli puolet, liittyy aivan muuhun kuin kulttuuriin tai taiteeseen. Nämä kirjoitukset esittävät joko epäsuoria tai suoria poliittisia väitteitä ja näkökantoja. Nämä näkökannat edustavat sellaisten henkilöiden mielipiteitä, jotka suhtautuvat Unkarin hallituksiin ja sen toimiin epäluulolla, vastenmielisyydellä tai suoranaisella inholla. Suomalaisille lukijoille ei ole tehty selväksi, että tämä yksipuolisen kielteiseksi kuvattu asenne ei ole Unkarissa suinkaan vallitseva. Lopuksi haluaisin vielä esittää yleisen huomion. Suomalaista mediaa kokonaisuutena tarkastelemalla voin todeta, että esille olleet tendenssit ja suhdanteet ovat vielä negatiivisempia kuin tässä puheenvuorossa käsitellyssä kulttuurilaista. Lähitulevaisuutta ajatellaan pelkään pahoin, että tulevina kuukausina EU-parlamenttivaalien ja Unkarin vaalien lähestyessä median kielteiset tendenssit tulevat vahvistumaan entisestään, selvästi poliittisten intressien vuoksi. Jos tämän jälkeen kysytään, mitä uutisten takaa löytyy, vastaukseni kuuluu, sieltä löytyy paljon monimutkaampi tai mutkikkaampi todellisuus kuin se yksipuolinen ja puoliittisoitunut unkarikuva, jota Suomen media maalailee. Arvoisa puheenjohtaja, herra päätoimittaja, hyvä yleisö, olen sitä mieltä, että kahden kansan suhteiden kehittämistä varten perustetun Suomi-Unkari-seuran sekä maidemme kulttuurivaihtoa edistävän Unkarin kulttuuri- ja tiedekeskuksen täytyy tällaisten olosuhteiden vallitessa tehdä erityisen kovasti töitä sen eteen, että suomalaisessa mediassa vallitsevan synkän kuvan sijaan enemmän julkisuutta saisi puoleensa vetävämpi tai ainakin tasapuolisempi kuva Unkarista. On selvää, että tässä työssämme emme voi luottaa
jymyuutisia hakevaan sensaatiolehdistöön, emmekä ääriaineksia myötäleiviin uutiskanaviin. Haluaisin kuitenkin uskoa siihen, että sellainen laatujournalismi, jota esimerkiksi Helsingin Sanomien perinteet ovat edustaneet, voi olla kumppanimme pyrkiessämme tarjoamaan suomalaisille tasapuolisempaa tiedottamista. Meidän yhteinen tehtävämme olisi selvittää uutisten takaa löytyviä todellisia ongelmia ja ristiriitoja ja esitellä Unkarin kulttuurin moninaisuutta ja rikkautta. Olen vakuuttunut siitä, että tämä ei ole ainoastaan Unkarin, vaan myös Suomen etujen mukaista. Kiitoksia. Sanon, että nämä esitykset hyvin kuvastaa tämän tilanteen hankaluuden. Tämä on jännittävää. Se tietysti mitä me kirjoitamme ja mitä media kirjoittaa muuallakin Euroopassa, eikä vain Euroopassa, vaan läpi maailman, niin eihän ne jutut nyt ja ne aiheet nyt tuolta omasta päästä keksitä, että kyllä siellä niin kuin tervetullutta olisi vähän peilikin katsella, että en nyt oikein osaa muuta sanoa. Että tässä oli ihan hyvä analyysiä näistä meidän jutuista, että mä en kaikkia juttuja itsekään muistanut, että hyvin kuitenkin on monipuolisesti Unkaria näköjään kulttuurisivuja käsitelty. Eino Ykkönen. Minä yleensä on niin kova ääni, että kuuluu äänistä taakse. Ei ole kuullut. Okei. Nyt kuuluu ne ainakin. Mulla on lyhyitä kommentteja oikeastaan jokaiseen näistä esityksistä ja ehkä mä lähtisin liikkeelle Pirandellosta ja näin on, jos siltä näyttää. Eli ei kai se vika aina ole peilissä. Kyllä se peili tietysti varmaan vääristää, mutta että jos asiat näyttävät siltä, niin yleensä siellä on myös jotain vikaa. Tuohon sitten potentiaalisen sensuuriin, itsesensuuriin, niin mä hyvin mieleen luen unkarilaisia sanomalehtiä, itse mun väitöskirjakin käsittelin niitä, niin minun huomioni on ehkä semmoinen, että jos Magyar Nemzetiä lukee, niin ei kokonaiskuva avaudu. Ei se välttämättä avaudu, jos lukee Népszavaságia, eli jälkimmäinen on lähempänä opposition näkemyksiä. En tiedä, avautuuko sittenkään, jos lukee näitä molempia, mutta pikemminkin mun huomio on semmoinen, että ikään kuin tämä Nämzet pyrkisi olemaan hyvin lojaali hallitukselle, jopa jättämään jotakin asioita pois. Kun taas Népszavaság näyttäisi niin kuin se ihan tahallaan haastaisi hallituksen jopa niin, että se hallitus joutuisi soveltamaan medialakia siihen. Pikemminkin tämä kysymys sananvapaudesta niin tuolla käytännön tasolla on hyvinkin mielenkiintoinen ja on se pikkusen monimutkaisempi ehkä kuin miltä se välttämättä näyttää. Sitten Anna Kaarnalle, jos tämä oli oikeastaan Mikael Pentikäille tavallaan ensimmäinen huomio. Anna Kaarna sitten ehkä sellainen, että jos muistan oikein, niin oliko niin, että Suomen entistä peruslakia on muuttu 30 kertaa. Eli se on melkein sama määrä kuin tuo 34 kertaa, mitä Unkarissa 90-luvulla jälkeen on muuttu peruslakia. Todellakin niin kyllä vaikutelmani on semmoinen, että kun sitä vaalikampanjaa seurasin, niin ei kyllä kovin monta kertaa ainakaan niin puhuttu, että kenties jopa peruslaki uudistaa. Että kyllä mä tässä niin enemmän tämän Anna Kaarnan näkemyksen allekirjoittaa. Pidesillä ei ole selkeää ohjelmaa, ehkä se voittikin juuri siksi tai myös sen takia. Pikemminkin, että älek, että nyt riittää, eli toisin sanoen, että riittää vanha valta, tämän tyyppisiä argumentteja. Sitten Jyrille semmoinen huomio, että ensinnäkin mä arvostan erittäin paljon sitä, että toit omat lähtökohtasi tässä heti alussa liikkeelle. Että meillä on varmasti myös erilaisia rooleja, joihin ehkä omiakin näkemyksiä pitää joskus sovittaa. En minäkään ihan kaikkea pysty yliopiston katereista huutelemaan, mitä haluaisin ehkä. Siinä on oikeastaan aika paljonkin asioita, mitä voisin haastaa, mutta jos mä nyt vaan lyhyesti huomioisin, niin ehkä semmoinen huomio, että juuta on hyvin pitkälti se narratiivi, minkä Unkarin hallitus on halunnut asettaa tästä peruslaista. Lyhyesti mä olen sanonut, että ehkä riittää se, että jos mietitään tämmöistä peruslain legitiimisyyttä,
Meillä Suomessa pitää esimerkiksi perustuslakimuutos, joko se pitää julistaa kiireellisesti tai hyväksyttää 2 parlamentissa. Pitää vaalit välillä. Taikka sitten olisi voitu järjestää kansanäänestys. Oppositio vaati kansanäänestystä ja hallitus ei siihen suostunut. Eli kyllä minusta tämä on aika semmoinen tyylipisteiden menetys, että siitä ei järjesty kansanäänestystä. Eli se on semmoinen iso asia. Sitten Jarkolle nosti erittäin pahasti kissan pöydälle. Aina kun mainitsee sanan antisemitismi, niin silloin se yleensä aiheuttaa niin puhujissa kuin kuulijoissakin erilaisia reaktioita. Mä uskallan tähän oikeastaan sanoa mitään, mutta kun aina sitä kysytään, että onko antisemitismi, onko sitä olemassa, onko se lisääntynyt, onko se vähentynyt. Pitäisikö minua tällä kertaa sanoa, että se on lisääntynyt. Ja ainut todiste, minkä minä ihan sattumalta löysin, niin mä löysin netistä. Etsinkö mä hakusanalla suurin piirtein Budapestin juutalaista ja jotain tämmöistä, niin sieltä löytyi erittäin tarkka kuvien ja nimien kanssa oleva lista Unkarin johtavista poliitikoista. Mutta ne kriteerit, niin taas on semmoinen, että jos on nimi vähän juutalaista, niin tai näyttää juutalaiselta. Ei siellä pääministeriä ollut, mutta yllättävän monta esimerkiksi nykyisen hallituksen jäsentä. Ja entinen hallituksen ministeri Fälläkin on Yhdysvalloissa niin itse ilmoisi tämmöisen kanssa, että se olisi lisääntynyt. Mutta tässä ehkä riittää se, että tämä keskustelu on äärimmäisen arka ja tavallaan myöskin hyvin leimaava. Kaaburille sitten tietysti kysymys ehkä myöskin, että onko nämä kaikki myös sinun omia ajatuksiasi? Eli minua kiinnostaa tässä nyt paljon se, että missä rooleissa me myös puhutaan. Mä olen itse toiminut toimittajana ja mediakritiikki on aina paikallaan. Mutta tavallaan kun niitä Unkarikin lehtiä nyt lukeneena, niin ei musta näy niin kamalasti metsään ole mennyt nämä jutut. Okei, kyllä mä luin ne kaikki jutut, niin siellä jonkun verran on semmoista, että voi sitä mielensä pahoittaa, mutta media on aina vähän suurpiirtein. Lehtiä pitää myös osata lukea. Tämä on ehkä mun pointtini enemmänkin. Sitten Anna, ole hyvä. Pyydän aika lyhyitä puheenvuoroja, että ei yleensä. Onnistuu kyllä. Että tosiaan puheenvuorossa mä jo kuullaan molemmat tutkijoita, niin Heinon puheeseen jo viittasinkin parissa kohtaa, ettei siihen varmaan sen kummemmin. Ja mihinkään tähän nyt uskaltaisi tälle vielä ottaa kantaa. No ehkä sen verran, että vaikka on tälleen niin kuin oikeustieteilijä ja itsekin, mutta kuitenkin kulttuuria itsekin harrastaa, niin on seurannut sitten Helsingin Sanomien juttuja ja kulttuuripalstaa. Ja itselleni vaan Gaaburin puhetta kuunnellen tuli vaan tämmöinen mieleen, että tietenkin siinäkin on pointtinsa, mutta että haittaako se, että kulttuuri-uutisesta tehdään mielenkiintoinen sillekin, joka on niin kuin politiikasta. Että tavallaan siinä yhdistetään politiikkaa ja kulttuuria. Se voi nähdä monella tavalla, että tosiaan pahoittaa mieltään tai ei, mutta sen mä tosiaan kans huomioin, että kun olen tässä itse ajatellut minä kuuntelemaan Bartókin Siniparta-oopperaa, että siinä ei tosiaan ollut, että Bartók on unkarilainen ja että unkarinkielinen opera, niin minäkin tätä ihmettelin, mutta tämä on vain tämmöinen lisäkommentti. Ei varmaan muuta mä siinä seuraa. Kiitoksia ja sitten... Kiitoksia. Aika lyhyesti. Mikael mainitsi tuon 7. artiklan, että Unkari mainitaan ensimmäisenä kohteena, jonka vastaan se voi ehkä käyttää. Itse asiassa Eurooppa on integroitunut. Ja se tarkoittaa myöskin sitä, että jos Unkarissa on sisäpoliittinen riita, se voi heijastaa myöskin eurooppalaisella tasolla. Ja se tapahtuu tämän 7 artiklan tapauksessa nimenomaan niin. Tai esimerkiksi Euroopan parlamentissa, jossa viime vuonna pääministeri Viktor Orbán on esiintynyt, ja oli täysin selvä, että vasemmisto ja liberaalipuolueet olivat hänen vastaan, ja sitten Euroopan kansanpuolue on hänen puolestaan. Siis se johtuu siitä minusta, ja kun
Heino Nyssynen mainitsi tämä monitorointimekanismin. Sekin on sama juttu minusta, koska mitä tämä äänestys meni toissapäivänä? Se oli 21 vasta 20. Ja mitä jälkeen se tapahtui? Sen jälkeen, että raportoinnin tehtävä luottamushenkilö johtui eräämään tehtävästään. Koska hän katsoi, että se oli niin ylipolitisointua tämä juttu. Siis valitettavasti Unkarin sisäiset väittelyt ja ristiriidat sisäpolitiikasta ovat heijastaneet myöskin eurooppalaisella tasolla. Sitten sananvapaudesta. Siis pari päivää sitten Torbjörn Jagland, siis Euroopan neuvoston pääsihteeri, on todennut, että nyt pitkien keskustelujen jälkeen Unkarissa ei ole mitään sananvapautta koskevaa vaaraa. Miksi? Koska Unkarin hallitus on keskustellut hyvin kauan nimenomaan Euroopan neuvoston kanssa, miten medialaki pitäisi muuttua. Ja se on muutettiin hyvin paljon kertaa. Ja nimenomaan sen takia, koska nämä pelkot olivat läsnä, että ehkä se voi rajoittaa sananvapautta. Ja nyt voi tarkistaa, pari päivää sitten Torbjörn Jagland totesi, että nyt tämä vaara on jo ohi. Siis tämä on minun mielestäni oikea ratkaisu kaikki näihin pelkoihin, että jos nämä ilmestyvät sitten, olkaa hyvä ja mainittakaa hyvin yksityiskohtaisesti, mistä on kyse, missä on ongelma, ja sitten neuvottelut tulevat, ja sitten tämmöinen lopputulos syntyy. Ja toivottavasti tämä järjestelmä noudatetaan myös muissakin tapauksissa. Mainittiin myöskin yksivaarta, että Unkarissa on yksivaarta, että Fidesz ja Viktor Orbánin kädessä. No, jos puolueella on 2/3 enemmistö parlamentissa, sitten se voi tehdä aika paljon, se on totta. Mutta kyseessä ei ole mitään yksivaarta, koska esimerkiksi minulla on vähintään 5 tapausta, kun esimerkiksi tämä perustuslakituomioistuin kumosi Unkarin parlamentin tekemiä lakia. Perustuslaki myöskin. Nimenomaan tämä viimeinen perustuslakin muutos johtuu siitä, että perustuslakituomioistuin viime joulukuussa kumosi perustuslakiin kirjatun säännön äänestäjien ennakkorekisteröimisestä ja kaikki muista asioista. Ja tämä ennakkorekisteröimispakko poistettiin sen jälkeen. Siis Unkarin hallitus kyllä noudattaa kaikki nämä demokratian perussäännöt ja minusta kyseessä on nimenomaan se, että oppositiolla se on hyvin helppo keino. Ja ehkä saattaa olla, että heillä on ainoa keino, kun he ovat jo turhautuneet hyvin paljon siihen, että heiltä puuttuu toimivalta puuttua asioihin. Sitten he menevät ulkomaille ja sanovat, että Unkarissa on diktatuuri ja niin poispäin. Kiitos. Kiitoksia. Sitten Jarkko Tonttu. Kiitos puheenjohtaja. Niin, aivan niin kuin lähetystösihteeri Urkuutti sanoi, niin sehän on tietysti aivan totta, että Unkarin hallitus on ottanut huomioon kyllä sitä kritiikkiä, mitä eri kansainvälisiltä organisaatioilta eri lainsäädäntöhankkeisiin hankkeita kohtaan on kuulunut, ja se on hyvä, mutta se ei tarkoita, että kaikki huolet olisivat vielä hälvenneet, vaikka sitä kritiikkiä tosiaan on otettu myös huomioon. Ja niin kuin tuossa omassa puheenvuorossani sanoin, niin kirjailijoiden, taiteilijoiden ja toimittajien kannalta se suurin huoli ehkä Unkarin suhteen, mikä meillä on, meidän näkökulmastamme on se taiteenvapauden niin kuin konkreettinen kaventuminen. Ei se, että väittäisimme, että on diktatuuri, jossa sananvapautta ei ole, vaan se, että taidetta ohjaillaan poliittisin perustein. Tätähän nyt sitten kuulee, samanlaisia vaatimuksia on Suomessakin esitetty, että tietynlaista taidetta ei pitäisi tukea
julkisiin varoihin, koska se on epäsuomalaista ja nakertaa ties mitä suomalaisuuden ydintä. Ja näin ei voi olla. Se on terveen yhteiskunnan merkki, jos taide saa ärsyttää ihmisiä ja sitten siihen ärsytykseen pitää vastata. Mä ymmärrän hyvin, että Helsingin Sanomien uutisointi, joka koskee Unkaria, voi tuntua epämiellyttävältä, mutta nykymaailmassa sitä ei ehkä pidä ottaa niin vakavasti kuin mitä se olisi ollut 80-luvulla, kun nyt meillä on netti täynnä myös toisia mielipiteitä. Että ei se nyt niin Suomessa niin kamala tilanne sentään ole, että me kaikki uskoisimme, mitä siellä Mikaelin lehdessä lukee. Sori nyt vaan. Netti vähän söi teidän monopoliaseman. Kiitos. Joo, ja Rafa Riikkonen, hyvä. Kiitoksia. Varmaan olisi kiva, jos yleisökin pääsisi ääneen. Sitten haluaisin ihan lyhyesti kommentoida, ja toisaalta myös kulttuurielämästä on tullut esiin niin paljon kaikenlaisia listakysymyksiä, niihin on mahdotonta ihan lyhyesti vastata. Mä ottaisin puheeksi vain yhden asian, kun mä olisin myös opettaja, että tämä opetussuunnitelma juttu, että Imre Kertészin romaani olisi poistettu siitä. Oikeastaan kyse on siitä, että keskusteltiin, onko se hyvä, jos Imre Kertészin romaani on edelleenkin pakollisena luettavana siinä opetussuunnitelmassa, tai pitäisikö antaa opettajilla myös mahdollisuutta, että he voivat itse päättää, että mitä luetaan pakollisena ja mitä vain suositeltavana. Ja toinen juttu, mikä herätti suurta mielenkiintoa ja kivoja keskusteluja, että sellaisetkin kirjailijat tulisivat mukaan opetussuunnitelmaan, jotka olivat ainakin mukana politiikassa ja vaikkapa äärioikeiston puolella. Cecil Tormai oli sellainen kirjailija muun muassa. Ja tähän mä haluaisin ottaa mukaan sellainen näkökulman, että mun mielestäni myös tällaisista ajattelijoista ja kirjailijoista pitää keskustella ja pitää ottaa puheeksi vaikkapa koulussakin. Silloinkin, jos antisemitismi tulee puheeksi samalla, koska tällä tavalla voi näitä asioita valittaa ja ottaa esiin järkeviäkin näkökulmia. Esimerkiksi kun Budapestin yliopistolla mulla oli aatehistoriaa käsittelevä seminaari ja siellä luettiin muun muassa Cecil Tormai, levisi huhu, että mä muka olen joku uusi natsi, että tämmöisistä kirjoista keskustellaan mun seminaarissani. Mutta tosiasia on se, että nimenomaan seminaarissa, kun luettiin näitä kirjoja, silloin tuli selväksi, että mitkä ovat ne älyttömiä ajatuksia, joista pitää ottaa eroja ja mitkä ovat ne ajatukset ja sellaiset näkökannat, jotka aikaisemmin Unkarin julkisissa keskusteluissa olivat esillä. Jos me emme puhu tällaisista, koska sanomme, että antisemitismi on esimerkiksi tabu ja ei voi ottaa opetussuunnitelmaan tällaisia, millä tavalla voi keskustella näistä asioista ja tulevat aikuiset, mitä voisi laistaa. Kiitos. No niin, nyt meillä on se puoli tuntia tässä naptisti aikaa ja kädet nousee. Mitä kauempana ihminen istuu, sitä innokkaammin. Kansannousua. Unkari oli Tšetšenia. Unkari oli Budapest, oli Grozny. Ja tämä lähtökohta puuttui niistä nuori toimittajalta, he eivät tiedä mistä me lähdettiin. Grozny oli Budapest silloin, kun minä olen kasvanut. Ja tähän on reagoinut perustuslaki. Ja luen tätä varmasti mennä minuutissa. Unkarin sosialistinen työväenpuolue, eli Unkarin kommunistipuolue, sekä kommunistisen ideologian toteuttamiseen luodut muut organisaatiot olivat rikollisia järjestöjä. Niiden johtajien vastuu
sortojärjestelmän ylläpitämisessä, oikeuksien loukkaamisessa ja Unkarin kansan pettämisessä ei koskaan vanhennu. Unkarin nykysosialistinen puolue, joka on nyt oppositiossa ja joka levittää Unkarista tätä väärä on perustettu ja laillistettu kommunistipuolueen perillisenä. Puolue on saanut perinnökseen kommunistipuolen laittomasti käytetty valtavan rikas omaisuutta, laittomat, kuitenkin nykypäivän asti nauttimut etuoikeudet. Kaikki informaatiot tulevat niistä ihmisistä, kirjailijat, taiteilijat, teatterijohtajat, kaikki olivat tämä etuoikeutta ihmisiä. Sosialistinen puolue, eli tänä päivänä oppositio johdossa, puolueen jäsenistössä vanha kommunistipuolen jäsenten toiminta on jatkuvasti läsnä tänä päivänä. On luonnollista, että sosialistinen puolue kantaa myös vastuuta kommunistien puolueen rikollisesta teosta. Kommunistijohtajien kommunistisen diktatuurin aikana tehdyt rikolliset teot ovat jääneet rangaistamatta. Vastuun asettamisella ei ollut mahdollisuutta jopa ensimmäinen vapavaalien jälkeenkään. Diktatuurin johtajien ja toteuttajien vastuun saattaminen jäänyt toteuttamatta ei ainoastaan rikosoikeudellisessa, vaan myös moraalisessa mielessä. Esittäjien suurin osa saanut ja Helsingin Sanoma todella meidän mielestä saa vain tästä sosialistien puolueen jäsenistöstä tai niiden ystävistä se informaatio. Pyydän, että te tiedätte, että teille suomalaisilla, kun te olitte 4-vuotias herra pääjohtaja, silloin Unkari avautunut. Siihen asti Budapest oli Grozny. Kun te tulette Unkariin, se kenen kanssa te, herra Nyssynen, kenen kanssa te olette virallisessa toiminnassa, ne olivat ja ovat tämä entinen kommunistipuolueen ja liberaalipuolueen jäseniä tai niiden ystäväpiirissä oleva. Teidän informaatio, uskokaa, on väärä. Ja olen sen takia erittäin kiitollinen, että Suomen seura järjesti tämä, koska toivon, että suomalaisille avautuu se silmä, että se menneisyys on nyt yritetty unohtaa. Meillä on traagillinen menneisyys. Ja se alkaa 1920, ja tämä hallitus ei käytä väärin, ei antaa emootiokin on. Emootio on, meillä on 3 miljoonaa unkarilaista Transilvaniassa, meillä on sydän siellä, meillä on 1 miljoona Slovakiassa, itse minun perhe on Slovakiasta, meillä oli annettu 48 tuntia, joko me otetaan se Slovakia siviilioikeus tai lähetetään pois, ja lähetettiin pois 48 tunnin aikana. Eli pyydän, että emootio ei otetaan myöskin pois tästä keskustelusta. Kiitoksia. Viimeisen vuoden aikana noin sieltä 20, joka on ihan kunniakas sija, noin sijalle 50-70 riippuen. Toimittajat ilman rajoja taitaa olla 56, Freedom House joku 65 tai jotain vastaavaa, joka mun mielestä ei ole EU-maalle niin hyväksyttävä sija. No sitten tähän, että miksi toinen nämä kaikki listat on verkosta luettavissa, kun menee hakemaan. Että miksi sitten hallituksen näkökulma ei ole tullut. Mä olen esimerkiksi nyt tällä viikolla ja viime viikolla, kun tiedän, että pääministeri Orban on tulossa tänne, mä oon tarjonnut hänelle ja pyytänyt haastattelua Helsingin Sanomia, jossa hän voisi niinku kertoa, mitä Unkari haluaa tehdä, mutta valitettavasti tämä haastattelu ei onnistu. Että olisin halunnut, että ennen kuin hän tänne toukokuussa tulee, niin olisi näyttävästi voitu lehdestä lukea, että minkä takia Unkarissa tehdään tämmöisiä asioita kuin siellä nyt tehdään, mutta valitettavasti huolimatta suurlähetystön hyvästä avusta, ja he olivat tässä myöskin tukemassa tätä hanketta, niin ei tämä onnistu. Kiitoksia hyvin mielenkiintoista kommenteista, ja kun minunkin nimeni siellä useamman kerran mainittiin, mä jotain kirjoitin tuohon, josko muistan nyt sitten.
ainakin semmoinen, että valitettavasti Euroopan neuvostossa, Euroopan parlamentissa, kun Unkaria on käsitelty, niin minusta on valitettavaa, että tämä keskustelu on puoluepolitisoitunut. Se tosiaankin on osittain mennyt niin, että siellä EPP:ssä, joka on suurin ryhmä, niin siellä on ollut Orbaille enemmän ymmärrystä. Mutta näyttää siltä, että semmoista keskustelua on käyty, että se EPP, Euroopan kansanpuolue, tuntuu olevan jakautunut tässä kysymyksessä. Tuli mieleen, haluaisin tietää, mikä on Suomen kokoomuksen kanta tähän. Mä olen koittanut sitä kysyä, mutta ehkä he olivat sitten poissa äänestyksestä. Tässä on ollut ikävällä tavalla sellainen puoluepoliittinen leima. Mä haluaisin, että sellaista ei olisi, vaan pikemminkin, niin mä näen, että tämä kysymys on tärkeä, että se ylittää tämmöisen puoluepolitikoinnin. Gesa Silvaille sen verran, että voitte lukea mun väitöskirjan, niin siinä saattaa olla joitakin asioita myös tästä. Sitten joku kysyy, että missä minä olin 2006 lokakuussa. Muistaakseni 23. päivä olin katsomassa Unkarin televisiosta näitä mellakoita. Sitä ennen olin kyllä siellä kadullakin, koitin tehdä empiiristä tutkimusta. Jotkut teistä saattaa ehkä muistaa sitten muutama päivä myöhemmin, kun olin Kuopiossa pitämässä aiheesta esitelmää. Riittääkö se? Antisemitismin haluaisin erottaa antisionismista. Toki on tietysti se, että ei Unkarilla todellakaan ja valitettavasti tässä asiassa ole mitään monopolia. Tämä löytyy monista muistakin maista. Sitten siihen, että politiikka, niin voiko sanoa kulttuurisivuja? Totta kai. Vuosia on sanonut, että oikeastaan parhaat politiikan jutut ovatkin löytyneet kulttuurisivulta. Kotimaan politiikan sivulta on yleensä aika tylsiä. Eli mä en jaa tätä näkemystä ollenkaan, että tavallaan kulttuurisivulla politikoitaisiin. Kysymys on pikemminkin siitä, minkälainen politiikkakäsitys itse kenelläkin on. Ja mä oon omaksunut opintojen nimeltä laajan politiikkakäsityksen. En lähtisi myöskään siihen, mitä ehkä Suomessa joku Osmo Apunen tai Pekka Himanen nykyinen edustaa, että toimittajien puoluekanta pitäisi saada ilmi. Ei se taida mennä enää sillä tavalla. Kiitos. No niin, haluatko vielä sanoa jotain? Jospa vain lyhyesti, kun tuossa kuulin tunteikkaan puheenvuoron, kuinka kaikessa tässä oikeastaan on kysymys Unkarin historiasta toisen maailmansodan jälkeen vuodesta 1956 ja niin edelleen. En väitä tietäväni, miltä teistä tuntuu, mutta ehkä aavistan jotain näistä taputuksista ja sanan traaginen käytöstä. Ymmärrän hyvin ja haluan ymmärtää, mutta tietysti toinen kysymys on, mikä merkitys historiaa annetaan nyt vuonna 2013. Kannattaako Unkarin katsoa menneisyyteen vai kannattaisiko sen ehkä katsoa tulevaisuuteen? Kiitos. Molempiin. Todella hyvin lyhyesti kaksi väitettä. Siis minun työhöni kuuluu, että joka päivä minun täytyy lukea hyvin paljon somessa ilmestyneitä lehtiartikkeleja sekä Unkarissa, siis Unkarin lehdistön tuotteita. Siis minä voin tehdä vertaus. Ja Unkarin lehdistö on kaikki kritiikistä huolimatta on monipuolisempi kuin suomalainen lehdistö. Se on niin yksinkertaisesti sanottu. Niin Unkarista ilmestyi esimerkiksi 4 päivälehti Budapestissä, Suomessa. Helsingin Sanomilla on melko vahva asema ja ei ole mitään kilpailijoita. Se siitä. Toinen juttu, antisemitismi ja kaikki äärioikeistoliikkeet. Tämä liian kova arvostelu Unkarin hallituksen vastaan aiheuttaa sitä, että äärioikeistoliikkeet vahvistavat Unkarissa. Se tarkoittaa, että se on hyvin kontraproduktiivinen ja sama saattaa tapahtua kuin Itävallan tapauksessa vuonna 2000, kun Euroopan unioni boikottoi vapaasti valitut Itävallan hallituksen äärioikeistoliikkeen takia. Mikä tapahtui sen jälkeen Italiassa? Äärioikeisto vahvistui sen takia. Kiitoksia. Nyt on sitten näiden vihoviimeisten loppusanojen aika. Täällä on puhuttu hyvin monenlaista asiaa, mutta kaikilla asioilla on yksi yhteinen taustatekijä. Ja se on tämä puolueen nimeltä Fidesz ja sen alusta saakka johdossa ollut Viktor Orbán. Ja hiukan kerron oman muistoni
tai muistikuvani tästä. Me tiedämme, että demokratiassa äänestäjät liikkuvat, mutta myös puolueet voi liikkua ja Fidesz on parhaita esimerkkejä siitä, miten puolue voi liikkua. 90-luvun alussa tuli semmoisia hoikkia 20-vuotiaita poikia, tuli meille kotiinkin ja jättivät mulle oranssivärisen sateenvarjon, joka on vielä jossain, ehkä ehjänäkin. Ja he olivat kovin liberaaleja kavereita ja mun vaimoni isovanhemmat 90-vuotiaita, niin he äänestää Fidesziä, vaikka jäseneksikään ei päässyt yli 30, mutta äänestää sai tietysti. Sitten pääministeri Orban vieraili Suomessa 2000-luvun vaihteessa ja minäkin pääsin tai jouduin kuinka vaan hänen kumppanikseen veneeseen tuonne saaristoon ja hän pani minut heti seinää vasten, tai siis tavallaan veneen laitaa vasten, tuntuu vielä dramaattisemmalta, kysymyksellä, että sanokaa, en tiedä onko tämä nyt valtiorikos, kun sanon mitä hän sanoi näin kahden kesken, sanokaa miten Unkarista voi tulla Suomi. Tämä oli hyvin hämmentävä kysymys ja sanoin, että siihen en osaa vastata, mutta mä voin jotain kertoa, miten Suomesta on tullut Suomi, se mikä se nyt on. Ja kävimme pitkän keskustelun. Ja tämä on tullut aika monta kertaa mieleen nyt, kun on seurannut tätä hänen toista hallituskauttaan, että tämä puolue, joka näihin kaikkiin asioihin on ikään kuin syyllinen tai aikaansaanut sen, mistä täällä puhutaan, niin se on edelleenkin muuttunut siitä 90 2000 ja 2010 ja niin edespäin. Mä luulen, että tämä seminaari järjestettiin sillä alkuoletuksella, että me tulemme tänne aika hämmentyneinä ja ainakin se minun piti paikkansa. En tiedä, onko tämä tilaisuus häivyttänyt teidän hämmennyksenne. Omasta kohdastani en sano mitään, mutta enkä tiedä sitä, oletteko nyt valaistuneita, mutta sen tiedän, että me kaikki olemme paremmin valistuneita. Ja sehän on hyvän seminaarin todellinen optimitulos. Kiitos kaikille alustajille, kiitos järjestäjälle, kiitos kaikille, jotka olette täällä olleet mukana. On hienoa, että Ystävyysseura järjestää tällaisia tilaisuuksia. Toivottavasti sitten taas ehkä vähän uudessa tilanteessa tehdään toinen seminaari. Kiitoksia ja hyvää kevään jatkoa ja hauskaa.